Joo, moikka tosiaan. Mä lupasin tehdä tämän joululahjat 2015. Ja mä just itsekin kattelin näitä taas, niin. Mutta aloitetaan. Missä se nyt on? Ihan ensimmäisenä. Mä sain iPhone 4S. Oh. Mä olen niin onnellinen. iPhone. Tässä. Ja te kaikki varmaan ihmettelette, miksi mä en käytä sitä nyt heti. Mutta mulla oli liian iso akku tässä vanhassa, että me mennään nyt korjaa se, kun vaihtaa pienempää. Joo, eli iPhone 4S. En mä nyt vitti vielä näyttää. Mut sit mä sain glitteristä tämmösen korulifaston. Ja tämmöstä. Ja sitten, missä se nyt on? Tämmöiset kuoret. Ja tämmöiset. Ne on ihanat, kun ne on tämmöiset pehmeitä. Ja menee nytkin. Sitten mä sain tämmöiset lappakuoret. Mä niin ootan noit. Saan se kortin siihen. Noin. Sitten, en tiedä mistä mitä mä näytän. Tämmösen hajuveden. Ja tähtiin kirjoitettu virhekirja. Dumle Mix. Tämmösen ja sitten tämmösen. Sitten tää on vielä täällä paketissa, mutta tässä on Justin Bieber juliste. Työpaita. Sitten tämmönen huivi. Sitten Seppälä lahjakortti. Ja siellä on 50. Jee. Ja sit tämmöiset ihanat pörrösukat. Ja tämmöisen pitkähihaisen. Ja Justin Bieber levyn. Tässä on kaikki. Sitten Cheekin levyn. Ja tämmöiset housut. Sitten tämmöiset lötköhousut. Sitten tämmöiseen missä lukee koksituisto. Mä en ole varma näytiks mä tän jo. Sitten tämmöiseen. Ja tämmöiset ihanat farkut. Niissä tämmöiset. Mistä nää on kappaleista? Ja tämmönen elä ja rakasta. Jotakin tuommoista. Sitten Arjan. Sitten mä olin Rönnekkeen, elikkä täällä lukee Jenni. No. Ja täällä pääsee, oliko se jo 10 kertaa ilmatteeksi uimaan. Arvokas. No kaikki näistä arvokkaita. Sitten hajuveden, mä taisin näyttää sen jo. Bodyshopissa tämmönen. Ja siis se on semmonen Evi mummun tekemä
tämmöiset villasukat. Tää on kestänyt joku paljon. Minä taisin näyttää teille. Varmaan. Minä se siltikin. Eli tää ja täällä oli tämmöiset. Mä oon oikeesti varmaan näin. Ja hiusväri. Täällä on tämmönen punasta. Ripsiväri. Tämmönen. Tämmönen ja tämmönen. Noin. Minä teen aivot. Joo. Mut kun Oot nyt. Sitten tämmöiset pussilakanat. Pessukoirat. aua. Ja tää on Veronika ja mun yhteinen. Tää me katsotaan sit tänään. Vai mitä? Au, niin kun tuossa on... Ei mä nyt kerkee vielä. Tärkeää. Sitten. Ja palapelin. Eikö se onkin hieno? Joo. Ja kato Veronika, mä sain tämmöseenkin. Joo, mutta mulla on tärkeät Sitten mä asiat. sain tämmösen föynaajan ja siinä on suoristusvalta. Ja diskopallo, missä kuuluu vähän musiikkinostilasta. Sitten mä sain tommosen magnetitaulun, musta tuntuu olla semmonen iso. Ja Auta mua. mä voin tuoda sitä tuosta painaa ihan hirveästi. Sit tämmösen. Noniin, onks En mä voi. Hei. Cruiseri. Painaa. Saatana. Näytinköhän mä? En varmaan tällä. Sitten mä sain tämmösiä sitten tontut muuttuvat kaupunkiin joltakin mummolta. Heavy mummolta. Sitten mä sain lävistyksen. Eilen jo. Oota. Ja sit nää. Siitä puuttuu yhdet, koska ne on mun korvassa. Tämmöiset napit. Joo. Siinä oli mun kaikki joululahjat. Ja nämä sai etukäteen. Mutta moikka! Tilatkaa kanavaa, parikaa peukut pystyy, jos tykkäsitte videosta. Moi moi! Hyvää joulua!